Hirveän tylsä päivä. Ei oo mitään tekemistä. Mansikatkin ei oo ruvennut kasvamaan. Tän on siellä vähän vihertävää, mutta ihan tylsä päivä. Joo, mä tempasin tuon pallon tuosta tuonne. Joo. Kuka? Mikä helvetti tuolla? Kuka tuolla trampalla on? Kuka tuo on? Mutta mitä ihmettä? Kuka ihminen nyt se tuo? Kuka tuo on? Ja päivää, päivää. Tässä alkoi tommonen joku ihme lyhyt video. Tai no semmonen vähän niinku lyhyt elo. Niin, semmonen lyhyt intro. Ihan minuutin intro. No niin, tää joku semmonen aalto. Niin, joku aalto, ei osata sanoa. Mutta joo, nyt on tämmönen Trumpis-video ja toi heittelee voltteja. Tästä ei tuu kuin 5 minuuttia pitkä. Ei jaksa mitään hirveetä. Meillä on tämmönen peli. Levi, nyt. Yhtä aikaa niinku tippua näin. Siis just tuolta. Tästä tulee kyllä sekalainen tästä videosta, mutta joo, sama. Hei, laitetaan tää tähän jo pompitaan. Nyt täältä maassa ja me pompitaan. Ota, ettei lähde vaan akku irti. Mä voin kuvata. Älä. Ei siitä lähde akku irti. Hypätään yhtä aikaa sillä lailla niin kuin näin. Ei vitsi. Voi vitsi. Kunno. Oota Mä heitän tän kanssa selkäpäki. Varmaan näytti aika outo sillä pyöräksi tossa. Joo, laitetaan nyt tähän tää ja me pompitaan. Varmaan hirveän sekalainen video, mutta ihan sama. Tässä on tämmönen sekalaista settiä. Niinpä. Kuvat sitä takakameralla, kuvat. Eikö tällä. Ai etu. Tällä? Ai tälle. Joo. Ai. Lopettaako video? Sä? Lopettaa video. Mutta älä pommi! Tuu lopetukseen. Okay. Ai. Joo, mutta te näette nyt pilviä, mutta eikä